heiluttaa häntäänsä vaan, että onko nyt tääkö oli nyt tässä. No, tää oli tässä. Mä oon Ressin poikasta käynyt. Tuliko sulle yllätyksiä? No ei oikeastaan, kyllä se aika lailla käyttäytyi niin mitä mä odotin. No tuosta sen verran kun ammuttiin, niin sen verran se siinä niin kuin säpsähti ja reagoi siihen, että laukaus kokemattomaksi me laitettiin. Että ei se mitenkään niin kuin sitä pelännyt tai ei se mitenkään siihen toimintaan vaikuttanut. Se lähti sitten omin jaloin sinne päin, mistä paukut kuuluu. Ei sen kanssa ongelmia sitten ollut. Ja luoksepäästävyys on myös +3. Hyvän takinan luokse päästävä avoin kaikissa tilanteissa, missä sitä lähestyttiin. Niin avoin koira se on. No, kovuus, muisti, kyllä se muistaa asiat. Hieman pehmeä se on. Se on ihan hyvä asia nykypäivän koiralle. Koulutustakin ajatellen, missä se pehmeys tarkoittaa sitä, että muistikin on. Se on +1. Temperamentti, se miten oikea-aikaisesti ja oikeasuuntaisesti ja oikealla tavalla se reagoi siihen, mitä tapahtuu. Ihan niin kuin ok periaatteessa. Tuossa tynnyrillä sitten nähtiin semmoinen, minkä takia se laitettiin kohtuullisen vilkkaaksi. Että se kerkisi niin tehdä niin kuin äärimmäisen ison väistön siinä ennen kuin se niin katsoo, että mistä on kysymys. Mutta ihan okostihan se siinäkin sitten reagoi. Et sen takia laitettiin se kohtuullisen vilkkaaksi. Hermorakenne ihan +1 terveet hermot sillä on. Hieman rauhaton. Se aika niin tyypillisesti näkyy testin jälkeen, että hilsettä vähän erottuu ja semmoista pientä piippausta saattaa olla, mutta ei se haittaa sen toimintaa. Et omin jaloin kaikista eteenpäin on päässyt. Taisteluhalu, leukojen ja lihasten käyttö ja sitten se pelkoonsa vastaan taisteleminen. Niin, no, leukoja ja lihaksia ei tuossa leikissä tänään halunnut näyttää, mutta sitten kyllä tuossa kelkalla vähän niin kuin pelkoonsa vastaan pyrki taistelemaan, kunnes se tuli liian lähelle. Se oli sentään liikaa. Et se on semmoinen -1 pieni se taisteluhalu tänä päivänä näillä näytöillä. Puolustushalu, miten se sinua puolusti tuolla. Tässä on halusta kysymys, ei niinkään siitä taidosta. Ei tämmöisellä kuulu mikään suojelukoira ollakaan. Mutta sen verran hyvin se siinä pysyi ja antoi ääntä siinä sinun ja hyökkääjän välillä. Kyllä katsottiin, että kohtuullisen verran se on, sillä sitä on. Hillitty tulee siitä, että se saman tien kun hyökkäys loppuu, niin siitä tulee ystävällinen ja sitten toisaalta niin siellä ei ole semmoista niin kuin hampaat irvessä ja räkäsuusta roiskuen puolustamista. Se on +3 paras. Listalta löytyy. Samoin terävyys tuossa seinällä, että millä tavalla se ihteensä lähtee puolustamaan. Yksin jätettiin, sitä vastaan siinä hyökätään ja uhataan. Niin kyllä se siinäkin niin kuin kokonsa nähden ihan hyvin lähti ihteensä puolustamaan. Ihan semmoista niin kuin viimeistä akrea siinä ei ole. Mutta se ihan selvää puolustamista siinä oli. Toimintakyky. Katsotaan tässä radalla niin kuin oikeastaan kaikissa kohdissa, mutta se kelkka ja sitten pimeä huone on semmoisia erityiskokeita siinä. Tuossa kelkalla se tarvittiin vähän semmoista apua, vähän puolenvaihtoa ja pikkusen avustusta. Ei se sitten siinä vaiheessa enää sitä kauheasti pelännyt, että ehkä sitä ei niin kuin kiinnostanut se, että se ei tarvinnut silleen lähteä sitä sen kummemmin selvittämään. Pimeässä se niin kuin toimi tosi hyvin. Nenä toimii ja aika vaivattomasti se sieltä löysi. Niin kyllä se kohtuulliseksi riittää tänä päivänä tämä toimintakykykin. Pisteitä laskettiin. Niin pluspuolelta tuli 139 pistettä ja 10 miinusta otettiin sitten taisteluhalun pienuudesta pois, niin yhteensä 129 pistettä kotiin vietäväksi. Se on sitten suoritettu testi, ainutkertainen tapahtuma.